No niin, saatana. Tässä sitä taas ollaan ja mennään kohti viikonloppua. Torstai-ilta on päässyt päätökseen vihdoinkin. Mua rupes saatana tossa viime viikolla, kun mä olin tässä kotona istuskelemassa, niin rupes vituttamaan, kun mulle tulee jumalauta, mulle tulee tämmönen kasa. Tämmönen saatana kasa tulee ilmaisjakelua, vittu helvetti, tulee saatana kuukaudessa postiluukusta sisään. Ja mulla on jumalauta, mulla on selkä huono, se on leikattu 3 kertaa. Ensimmäisen kerran oli 91, toisen kerran oli 95 ja nyt oli viime kesänä oli saatana 3. kerta jo. Ja jumalauta, kun mä joudun tommosta helvetin kasaa tosta kiikuttamaan tonne, niin ei jumalauta, eihän siitä tuu vittu mitään. Ja vittu, mä olen semmosen saatana ilmoituksen laittanut, että ei ilmaisjakelua ja mulla on tässä nyt internetsivut auki ja Helsingin Jakelu Express, jumalauta, kun jakaa näitä saatana ilmaisjakeluja tänne, niin katsotaan saatana mitä täällä sanotaan. Pistetään tonne hakusana, ei ilmaisjakelua. Jahas, ja siellä on heti kato. Siinä on jumalauta tekstin pätkää, nyt kattokaa saatana. Jos postiluukussa on teksti, ei mainoksia tai ei ilmaisjakelua, näihin osoitteisiin ei mitä helvetin pääsääntöisesti jaeta mitään. Niin, ja eiks mun jumalauta ole saatana tossa helvetin ovessa? Aivan selvästi on ulko-ovessa, siinä on. Ei ilmaisjakelua vittu. Niin ei näin saatana puupäille mene vittu millään päähän jumalauta, että ei tarvii laittaa semmoista saatanan pinoa siitä joka helvetin tiistai ja lauantai siitä sisään. Voi vittu sentään mä sanon.